Tiedätkö nää, minkälainen kone on ryysky? Tuuppaut taas Leevästä tänään lauantaina 22.8. kello 12-15 Luohulle ryskypäivällä. Ohjelmassa on vanhojen koneiden työnäytöksiä, tarinolta Luohuolta näyttely, vanhojen koneiden ja tavaroiden näyttely, hevosen kengän heittua, lapsille polkuauto- ja kepparirattaa, onnintaa sekä talutusratsastusta. Tapahtumassa on myös kahvio, grilli ja kioski. Tervetuloa koko perheen tapahtumaan virittäytymään vanhaan tunnelmaan.